Vaihtoehtoa ei ole. Istuen ilma ei kulje, seisten ei saa henkeä ja makuulla se loppuu kokonaan. Elimistön hätätila kasvaa, eikä sillä ole järkevää ratkaisua keuhkojen suljettua ovet. Haavoittuneen hätä purkautuu epäsäännöllisiksi kouristuksiksi ja epätoivoisesti tempovaksi tappeluksi itseään vastaan. Rintakehä painuu kasaan ja kasvot kutiavat niin, että kaula ja leuka vuotavat raapimisesta. Lääkäri laskee toisen polvensa odotustilan lattiaan kyyristyen kovan sohvan ja muovisen lehtitelineen väliin. Emalimaljassa tuotu neula-adrenaliinia painuu ihon läpi. Tekonahan haju tunkeutuu nenään, kun pää putoaa velttona ensiavun penkille. Hampaiden ote kirpoaa vasemmasta ranteesta ja ihon painauma riviin nousee veri. Tulevasta päivästä katoaa 20 tuntia. Minulla on täällä toinen koti. Muovinen pieni teltta, josta ei poistuta. 4-vuotiaan kädet yltävät molempiin seiniin yhtä aikaa. Pituutta on hieman enemmän. Vieressä koskaan lakkaamatta urisee vesihöyryä kotiini puskeva laite muoviin tehdyn reijän läpi. Täällä minä makaan viikon, 2, 4 tai ikuisesti. Aina jos pihakoivuun ilmestyvät norkot. Teltta kutsuu, jos juoksee tai istuutuu nurmikolle. Täällä minä aloitan harjoittelun. Jos nenämahaletku on laitettava, voi minuun luottaa. Puristan metalliputkia sänkyni laidoissa. Saatan pitää ääntäkin, mutta minä en liiku, enkä valita. Minä olen 6, 8, 10 ja 11 vuotta. Minulla on 2 kotia, eikä minusta koskaan tarvitse pitää kiinni. Enkä minä koskaan valita. Toisessakaan kodissa ei valiteta. Aamuisin keittiön radiosta kuunnellaan aamuhartaus Herran pelkoon ja iltapäivällä Tapio Nousiainen jylisee leipää ja suolaa. Mies ei saa itkeä. Tässä talossa ei kukaan itkua tuherra. Isä on elämässään piesty, lamaan hukkuva katkera mies, jolle on sanottu, ettei tämä ole mies tarpeeksi. Äiti on tiennyt paikkansa nurkassa siitä lähtien, kun pienenä on osannut viisaampiaan palvella. Veli on nämä seinät jättänyt ja adoptoinut tien toiselta puolelta maalaistalosta itselleen lämpimät vanhemmat. Minä ja isosisko kasvamme olkapäistämme yhteen, ennen kuin tämän täytyy jättää uppoava laiva ja karata kouluun kaupunkiin. Olen päättänyt taittaa sairaudeltani pään ja tungen itseni jääkiekkoon. Syön, hengitän ja nuuskaan lääkkeeni. Salbuventtia, Flixotidea ja Ventolinea sekalaisissa määrin niin, että sydän ei pysy niiden rytmissä, eikä tärisevien käsien kirjoituksesta meinata koulussa saada selvää. Olen 12, eikä mikään voi estää minua juoksemasta 8 kilometrin rataan joka päivä tai kieltää kuntopiiriäni. Olen 13 ja harjoittelen 9 kertaa viikossa. Olen 14 ja käyn tuskin lainkaan koulussani rehtorini piestävänä äidinkielen luokan alla olevassa kellarissa. Olen 15 ja ensilumen aikaan asettelen äitini masennus, sydän ja unilääkkeet huoneeni pöydälle. Syön ne, enkä enää palaa tähän kotiin. Toisessa kodissani keskussairaalassa osoitteeni muuttuu sisätautien osastosta nuorisopsykiatriaan. Aamuisin nousen bussiin sairaalan edestä ja matkalla lukiooni valehtelen toisen äitini asuvan täällä. Harjoittelu jatkuu. Olen 17 ja vihaan kouluja. Kaikkia. Se saa jäädä. Vannon ei koskaan. Olen 18 ja kerään tavarani puutarhan saartamasta puutalosta mustaan jätesäkkiin. Soitan siskolleni kysyäkseni, millä junalla rautatieasemalta pääsee tämän luokse Vallilaan. Oliko se 3C? Minua odottaa nilkkoihin asti yltävä patja omalla puolen 15 neliöistä yksiötä. Olen 19 ja 2 vuodessa harjoitellut työtä 16 tuntisin päivin. Olen 20 ja ylpeä pienyrittäjä.
Olen 22 ja istun yksin kallion kulmassa palkattuani 10. työntekijänä. Olen 23 ja istun Mäkelän kadulla ulosottoviraston valtavassa aulassa 6. kerroksessa, itkua tuhertaen. Olen 24 ja Kulosaaressa tikkaat asiakkaan katolla liukuvat altani. Kun keskiruumiini on räystään kohdalla, jalkani haudassa ja yläruumiini elämässä, ehdin ajatella. Minä lopetan harjoittelun.